Hyvät kuulijat, jouluja. Nyt hieman kieltämättä jännittää, johtuen eräästä lapsuuden tapahtumasta, joka tapahtui joka joulu, aina joulupuuron jälkeen. Nimittäin isä hävisi ja pukki tuli ja pukki hävisi ja isä tuli. Kiitos siitä, isä. Vai pukki? Vai isä ja pukki? Vai pukki ja isä? Anna palaa Elviksen nyt kova. Anna Burnia. Kato, sä olit terve. Terve. Mitä heimopäällikkö? No, mitäs tässä, hei? Niin, kerro. Mä olin tuossa just viimeiset joululahjat ostamassa. Hyvä. Ja tuun takaisin, niin mun on kämppä täynnä pieniä lapsia. Pieniä pilttejä siellä pyörii jaloissa. Niin. Yltäpäältä räkäset posket, silmät sirisen kattoo sua anovasti, niinkö kakkapökälet Niin. housussa siellä. Kato, mä ymmärrän sua. Ne on nimittäin orpoja. Orpoja? Orpoja, nimenomaan, ne on orpoja. Me hommattiin Koposen kanssa sulle 10 orpoa sinne. Me mietittiin, että mikä on se hyvä teko, mitä Sauli tänä jouluna tekee. Ja Koponen sanoi, että Sauli voisi adoptoida 10 pientä orpolasta sinne. Onneksi olkoon, sä oot uusi isä tällä kertaa. En mä voi ruveta tässä ketään adoptoimaan, hei pojat. Älä rupee häsläämään yhtään keskellä joulua, kato. Mä hommat toi lista kuntoon. Mikäs tää on? Kattelepa siitä eteenpäin. PlayStation, Nintendo, autorata, mikä tää on? Se on lahjalista, kato. Kipikopin kauppaan nyt. Sun pitää nimittäin ennen 10 hoitaa toi homma kuntoon, kato. 10 laskeutuu enkeli teidän keittiön pöydällenne. Mitä? Kyllä, arkkienkeli Gabriel Koponen laskeutuu teidän keittiön pöydällenne, kuule hyvin hitaasti ja kauniisti. Eikä. Kyllä, uskomaton show oli siinä, saatiin se siivet kuntoon sille. Nypittiin niitä pulun sulkia, kato, koko 2 viikkoa tuossa, puluista. Saatiin siivet kuntoon Koposelle. Koponen löi siivet selkään, niin mä kavahdin täysin sitä. Jumalauta, se oli kaunis näky. Se oli uskomaton näky, kato. Kavahdaanpa pikkusen saa. No enkä kavahda, No kavahda vähän sen. No en. Pitää sun vähän kavahtaa lapsille sitten, eikö sä ymmärrät, kato, jouluna. Hei Pulkkinen. Niin. Me ollaan Helenan kanssa sovittu, että me vietetään sellainen rauhallinen joulu kahdestaan. Kyllä mä ymmärrän sen, mutta siitä ei tule nyt mitään, kato. Ja Helena on tuolla just Ritvulin kanssa valmistautumassa joulusaunaan ja sen jälkeen me otetaan klökit Pirtulla. Onks Helena siellä? No, mutta älä mene sinne, kato, säheltää nyt yhtään enempää, kato. Tytöt on siellä jalkakylvyssä ja kuuntelee Pavarottia. Hei. Olisiko lainata 70 tässä vaiheessa? Ei oo. Paha. Kato, kun mullakaan ei ole yhtään rahaa, nimittäin pitäisi ostaa semmoista puuteria. Pitäisi vähän töpötellä siitä Koposen rokoarpista ihoa siinä, kato. Se on pikkusen ryöttään näköinen, kun semmoinen kaveri hypähtää ikkunasta sisälle, kato. Mutta oishan se toisaalta aika ihana, kun enkeli on sellaisen Koposen näköinen kaveri. Veitikko. Hei, ette te voi pakottaa mua isäksi tommoselle laumalle kakaroita. Nyt sä oli asian ytimessä. Nyt mä näkisin, että sä oot asian ytimessä. Kato, pidä tosta kiinni ja ravatista vaikka puristuttaisit muutakin. No niin, se on menoksi, mä Andy Lennox. Moi! Poro. Hyvä kuusi. Miltä teistä tuntuu olla joka joulu tähti päässä? Hyvät katsojat, tervetuloa Makujen juhlaohjelman pariin. Tämä tässä on perinteinen harmaasuolattu pakastamaton jyväkinkku ja nyt me hunnutamme sen. Tärkeää on laittaa ensin uuni oikeaan lämpötilaan. Hunnutuksessa pitää olla riittävän kuuma uuni, jotta hunnutus onnistuu. Täällä minulla on perinteinen... Hei, poikki. Mitäs tossa kinkus nyt on? Se on Siis siitä puuttuu pala. Perkele. Esko perkele. Leikkasit sä tästä? Jumalauta, ootko sä mennyt ottaa kinkkua? No vittu. Se on me ainoa kinkku ja nyt tehdään tää jouluohjelma tässä. No vittu.
Vittu saakka tällä ihmiset syödäkin, ota sitä kinkkua. Ei kun, Vittu hei, tää on mun, joo, mä tiedän. syö ite tän kinkun. Joo, mutta Esko syöt Vittu, sitä meillä on sisä... No, hei, Keinänen, jumalauta, ei me voida käyttää tommoista kinkkua, mistä puuttuu Ei kato, kun jos Esko syö tuolta sisältä vaan, niin, No, se kuori säilyy. Se kyllä voidaan hunnuttaa edelleen. Hei, älä nyt, ota nyt se pala pois ennen kuin se syö sen kokonaan. Se saa... Vittu, mä et ota sitä palaa. Vittu, mä lähden helvettiin. Vittu amatööri. Mä lähden tästä... Mites, jostain kääntää Mene ottaa se pala siltä pois ennen kuin se syö sen. Meillä ei ole vittu yhtään ruokatuntia. Kato, siihen ei meillä ole budjetissa varaa ostaa uutta kinkkua. Esko, hei! Vittu, mä haluan kannattu. Sulla mitään tulla syömään. Esko, hei! Esko! En anna pelisti. No se söi sen nyt jo. No mitäs me nyt tehdään sitten? Koitetaan kääntää se kinkku toisinpäin, niin No vittu, eikä sitä mitään, jos ihmisellä on nälkä, syöhän se. Joo. Vittu. Et sä nyt saatana Esko tajua, että me olemme ainoa kinkku. Mitä me nyt tehdään? No vittu, kun mulla ei mitään ruokatuntia ollut eikä mitään, niin vittu mulla lipsasti saatu. No mut nyt Esko sai kato huikapalan otettua, niin helpottaako Esko nyt? Vittu, aika hyvää se on. No mennään ja käännetään kinkku kokonaan toisinpäin ja... Mä vannoin ota toista palaa. Mä